Oh my god. Kuka katto E3-messut? Kuka katto Garden Warfare 2 julkaisutrailerin plus gameplayn? No minä ainakin valvoin. Tosiaan Garden Warfare 2 on nyt julkistettu, ei julkaistu vaan julkistettu. Ja mä pistän ne molemmat trailerit tonne noin descriptioniin. Jos et ole vielä nähnyt, niin suosittelen katsomaan. Vitsi, se näytti hyvältä. Mä sanoin, että siinä on niinku semmoista niinku futuremaista räiskintää, ja sitä siinä olikin. Oi että. Hei, mennään multiplayeriin. Mä en paljasta vielä hahmo, kohta näet. Gardens and Graveyards. Ei ollut astronauttipäivä hahmo. Se on sitten noilla rivisahylmä. Se on noilla plantseilla sitten, kun pelataan. Niin. Se on sitten. Joku liittynyt ryhmään. Mun oli pistää, mulla on yleensä, mä pelaan, niin notificationit off, koska. Mä ettei kukaan häiritse mua, kun mä tässä pelailen. Silloin, kun mä pelaan teidän kanssa, niin se on yleensä striimissä tai jossain. Oi kamala. Musta tuntuu, että mä otan turpaan. En ottanutkaan. Ihme. Ihme, kun se... Ui, jomperi. Kuole, please. Varmaan vei mun tapon naamaneesta. Ei niinku mitään järkeä. Mä revaivaan sitä. No ei sit. Niin, Garden Warfare 2. Mitä mieltä ootte? Kävitte varmaan kattoo se traileri ennen. Ennen kuin me ruvetaan tästä puhumaan. Mun mielestä näytti ihan sikamakeelta. Ei, mut kuupattiin. Mun mielestä on ihan hyvä, kun siinä on jotain futuristista. Ite tykkään semmoseista kanssa. Tommosesta, missä on kaikkea hyppyjä sun muita hauskaa juttua. Siinä on se siinä on paljon uusia hahmoja. Mä nyt en ihan varma, mulle toi netti auki tossa noin, mä en pysty kattoo niitä. Paljon uusia hahmoja tulee. Se näytti hyvältä se zombie sniperi, se mikä näyttää joltain piraatilta tai joltain vastaavalta. Se oli todella hauska. Ja sitten se mikä se on se uusi impump, vai mikä sitä kutsutaan. Semmonen pikku zombi, mikä räjähtää niinku tässä näin. Mikä pystyy toi All-Starin ampumaankin. Niin semmonen. Niin sillä pystyy pelaamaan. Ja sit se pystyy tilaamaan niinku Titanfallista semmoset titani itelle. Katselin sitä gameplaytä siinä. Sillä on 400 HP, kun se tilaa. Mitä hittoa? Eikö se niinku tuolle yhtään OP tai jotain? Voisin melkein vaikka veikata. Kamala. Toksikkia kehi. No. Tytti. Ai niin, mulla on teleportti täällä, mä edes muistan. Hyvin mä oon taas pelannut tätä näin. Teleportti. Mä saan aika hyvin valvettu tää näin. Plantseilla oli aika oudon näköisiä ne uudet hahmot. Mut siellä näkyy semmonen kuin rock-biisuutta, näkyy semmonen pieni. Se on todella vaikea spotata siitä trailerista, mut siellä näkyy semmonenkin. Todella vaikea spotata. Ja tota, se ei tule, se peli. Garden Warfare 2. Näiden tietojen mukaan se ei tule tolle PS3:lle eikä Xbox 360:lle. Elikkä se on vaan Xbox Oneille, PS4:lle ja PC:lle. Kyllä. Ja se tulee, mä oletan, että se tulee, se on spring, elikkä kevät 2016. Mä oletan, että se tulee helmikuussa, koska ykkönenkin julkaistiin helmikuussa. Ja Amazonissa oli vähän vissiin liikettiä, että se olisi niinku tulossa silloin ne. Siitä oli paljon Twitterissä puhetta, ja ne vaihtoi heti sen saman tien sitten, että se tulisi jouluna sitten. Että tällaista näin. Et nyt kannattaa niinku ruveta säästää oikeesti siihen PS4 tai Xbox Oneen tai PC:hen, että voi pelata sitä. Ja mun mielestä nyt rupesi aika paljon hyvin ainakin PS4:lle noita pelejä tulemaan, niin. Mitä mä kattelin noita E3-messuja. Tulee kaikkea Final Fantasyä ja mitä peliä nyt onkaan. Hyviä pelejä tulossa pleikalle. Ui kamala, oliks siinä toi. Ei ollut pommi. Mä katselin, että siinä on pommi. Ui kamala. Ui, mä sain se.
Vitsi mikä sniperi mä oon tällä näin. Terve. Ai vitsi mä revaillaan. No. Mene nyt pois siitä mun naaman edestä. En mä osu siihen. Heitä tohon vaan hiopommia. No, en minä sitä tappanut. Ah, me saatiin tääkin vedetty. Vitsi, meillä on hyvä tiimi. Mutta pakko vähän katsoa. No, mä oon nyt niinku joku... Olis ihan muutama 100 level, 124 level. Tyn. Niin niistä plantsi... Mitä hitto? Nyt en kyllä nähnyt. Meikäläinen oli sok. Tuo oli hauskan näköinen toi kaktus. Siinä oli niille plantseille aika oudon näköisiä ne uudet. Siinä on semmonen niinku... Mikä se on suomeksi? Siis mistä popcorni tehdään? Maissi tai semmonen. Siinä oli semmonen hahmo. Ja ui kamala, siinä on potaattimiina. Nyt mä saan ammuttua sitä. Jaha, miten mä kuolin siihen? Ja afkaa vaan tossa noin. Se, niin se oli. Ja sitten se semmonen kuin tota... On appelsiinin näköinen tai semmonen. Se näytti aika oudolta. Oudosti hauskalta. Hei, my body is ready. My body is ready for that game. Silloin kun se julkaistaan, niin heti ekalla viikolla siinä on kuulemma joku single playerikin tai joku vastaava. Mä tuun vetään sen. Tietty multiplayeri ja... Sitten kun siinä pystyy, niin tietty, yksi isoin niin uudistus, siinä pystyy pelaamaan Graveyard Ops, eli puolustetaan noilla zombeilla. Kaikista isoin juttu, ja se jää niin mainitsematta. No, ei se niin tarkkaa. Oho, sulle kävi köpelösti. Enkä kohta mullekin. Oh. Meillä on hyvä tiimi. Tämmöisestä mä tykkään. Kun homma toimii ja... Ai mä tapettiin. Just jäin pahan kohta. No, joku muu sais. No, ei mennä piiloon sinne. En minä tällä osu tonne. Hei. Ota vähän helttiin. Oh yeah. Hei, sieltä tulee jumperi. Jumperi! Mitä? Oi, siellä oli firekaktus siellä meidän... Mitä hittoa? Mitä se siellä teki? Ei niinku mitään asiaa olla tuolla noin. Ei mitään asiaa olla siellä. Den. Tappuks kukaan sitä? Ystäväsi on liittynyt ryhmään. Voi hittolainen. Mitä pistää noin notificationit pois. Notificationit pois tän erän jälkeen. Ota siitä heatti. Ei. Tapalasta otti kyllä scientist. Vieläkin 140. Niin, ja sitten pystyt noin karakterit tota siirtämään tota GV1:stä GV2:een. Mikä on aika nice. Sinänsä nice, mut sinänsä ei. Mikä tapetaan toi kaktus. Koska siinä olisi ollut tuota uutta, kaikki uusi unlockkeja, mutta siinä on sitten vanhoja hahmoja sun muuta. No. Oi. Ota vähän healthia takasi. No. Se oli siinä. Rukavansen zantinta. Oliko tää tullut? Hui. Hirvee hämy. Oi. Ei mennyt ihan putkeen. Terve! Tuo on vaan niin mukava, kun ne lähtee kävelemään tonne. Ne jää niinku tähän niin sanotusti meidän baseen. Mikä oli niitten base, ja sitten ne lähtee vaan selkä suhun päin kävelee ja sitten tapat ne takaapäin. Hui kamala! Mä oon ihan kuolemaisella. Tuo ei käännä yhtään mitä. Takana on vihollista. Mitä? Nyt tulee lakipiikki. Ei, et oo tosissas. No ei, mä sain sen. Nice. Se oli hieno.
Mun tappo. Oh, mä tiedän, että mun jumperin takana. Mä sain sen! Mä sain sen! Mitä hittoa? Toi oli hieno. Joo, venataan, että noin saa tonnoa. Kato, mä oon täällä heti ekana. Nyt mulla ei kyllä energivarppia. Huono juttu, huono juttu! Ja sit siihen tulee vissiin aika paljon uusia mappeja ilmeisesti, ja DLC on ilman. DLC on ilman. Se on niinku se kaikista paras. Missä muussa EA:n pelissä on ilmanen DLC? Ei vitsi missä. Ei missä. Vitsi, täällä on pelkki näitä mortareita. Mitä hittoa. Hiiop. Oi, meikäläinen oli eka. Rakavan tsing tong tong toia. Oho. Kerran jäi sillä, että toi jäi jumiin toi niinku toi pähkinä vai mitä noin nyt onka. Se jäi vaan niinku jumiin tota. Niinku se ei liikkunu alaspäin ollenkaan. Oli aika läpän näkö. Kamala. Ai kilju. Kilju, älä kilju. Saanko parannettu tuo? Se on tuon ylhäällä, niin ei sitä pysty parantamaan. Sitten mä tuon takana olevan. Noi. Nice. Let's go. Me pystytään tää capturemaan. Toi enää yhtään. Oho, ei se nähnytkään yhtään mitä. Hui. Liikaa vihollista. Aha, se tulee zomperi. Oi! Ei mä päästä tonne ollenkaan. No ei voi nyt tulla esiin. Mä yritin vähän pre-firea tohon noin. Ei! Hyvä yritys 10. Mä haluan vaihtaa. Mä yritän vetää tällä legitisti, että mä vedän tätä energivarppia. Mun mielestä toi... Oho! Meinaisin lähtee pois pelistä. Mun mielestä toi on huijaamista toi energivarppi tässä näin. Se pitäisi jotenkin disaploitu. Eikä ne ainoa, ketä on päässyt tonne. Tämä kartan on meidän. Oho, Godzilla. Pääsikö täältä? Ei pääs. Mene vitsii sitä edestä. Pääsikö tuolta ylhäältä mennä? Ei vittu, siellä on sniperi. Oi, et osu muuhun. Ei, itse tulee choppi. Jaha. Mitä? Ei, siellä oli koopsruumi! Ei! Niin lähellä! Jos tätä koopsruumia ei olisi ollut tossa noin, niin mä olisin päässyt sinne. Oi hitto. GG, me hävittiin. Joku pääsi. Mitä ihmettä? Oho! Pääsinkö mä tästä näin? Toi ei huomannut mitä, oliks katto mun? Mitä? Yes, me voitettiin! Toi oli aika nice. Oi että. Näin se kuuluukin vetää. Toi hieno toi Diamond Hats of the Hats. Mulla ei oo sitä. Toivottavasti mä saan noista community challengeista vielä. Muhahaha. 19 tappoa. Mitä? 19-7. Ihan hyvin meni. Minä pelaan seuraavaksi Plantsellä. Noniin. Mikä zomperi on kyseessä? Toksi zomperi. Hyi.
Itse en tykkää tästä zomperista, mutta käytän tätä näin, kun ei tätä oo vissiinkaan käytetty kertaakaan oikeestaan. Damn. Tää on jotenkin huono. Tää ei niinku kunnolla tee mun mielestä damakea. Kunnolla tee damakea, ainakin sillä miten mä haluusin. Fire Jumper on niin paljon parempi, tai sitten toi sähkö Jumper. Dyn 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 dyn. Onks mulla on toi cheesy kuuppi. Oi ja huti. Aa, yrittää singottaa. Aha, assist. Aa, siellä menee. Marine biologisti. Ja parempi suihin. Mitä? Mitä sille kävi? Sitten tuli vaan KO'd. Joo, se veti ton respawn jutu. Vitsi mikä idiootti. En saanut ihan kuupasta. Aika lähellä oli. Hetkone. Ooo, tää on vähän toksikki. Tätä ei tapa niinku ollenkaan. Nohoi. Tappuahan se viimein. Viimeinkin. Miksi kukaan ammu sen? Mitä hittoo nää biisuutterit tekee? Nyt on niinku tääs tämmönen best team forever. Nope. Tu tänne. Ihme kun ei vetä sitä respammia. NTC Gaming, ketäköhän se on? Mikäköhän se on? Ei mitään haju. Kukaan puolustaa täällä? Yksi kommandopi yrittää. Minkä se otti? Otti se playeri. Mä katsoin, että se otti se laatikko kanssa. Zombies have captured the base. Defend the treehouse. Tuohon pistetään nuo bambuutkin loppuun ihan justiins. Pitää kohta on niinku pakko ostaa lisää päkkejä. Wuhuu! Sieltä tulee vihu. Vitsi toi on huono toi agentti, se kuolee koko ajan. Ei auttanut energivarppi. Ei auttanut. Flaming Cricket-läistä. Toi hämää, kun tuolla on tommonen niinku jäisen näkönen toi ase. Pam padam padam padam. Mitä siellä tapahtuu? Terve! Toksikkia. Oho. Miten toi meni huti? Mitä ihmettä? Ota sit vähän toksikkia. Ah, se kuoli. Oi että. Pistetään tohon tommonen. Mitä ne oikein yrittää tehdä? Ne yrittää nyt vaan spämmiä jotain JPG:tä. Terve! Oi se kuoli noin helposti. Toi on niinku paska, vaikka se oot vielä maan alla ja se vetää ton singon. Siinä on joku semmonen pieni sekuntimäärä, niin sä kuolet silti. I call that bullshit. Se näkyy aika... ei näkynytkään enää golfstari. Meni taivaaseen. Sekin meni taivaaseen. Ei hitto. Hui. Tulkaa tänne vaan. No. Noho. Nyt sä rupeat olla noit vessanpönttöä taas. Sekin pizzanaama. Pizzanaama! Ai joku jäi mun spikeweedi, nice. Din. No. Me puolustetaan tää loppuun asti. Noho, meni heti rikki. Vähän toksikkia. Oi. Näissä on niinku toksikit karakterit, kun sä meet näitten lähelle, niin... noin zombit rupee ottaa damage. Se
se on niinku ärsyttävä puoli, kun pelaa zompeen. Mä en sano zomperin. Hui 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 hui, ampuu jäällä. Oi, ei. Tule tänne. Ei, mitä tapahtuu? Ani se ampui megakannonilla. Mä luulen, että se ampui singolla tosta noin. Defend the playground. Käydään pistää peruspottiin toi spikeweedi. Oli tän. Noho. Siinä on hyvä paikka spikeweedille. Pam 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 pam. Yritätkö olla piilossa? Vitsi, mikä tanssi. No, miksi siinä kuuluu mitään? Melkein kuvasti sitä samaa ääntä. Mitäs teki? Mistäkin potaattimiina siihen? Mitäs teit? Oi, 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 sinkoa tulee, sinkoa tulee! Mistä se ammut? Onks tuot ylhäältä? Ei. Missä vihu? Mä aion nyt kämppiä täällä niin pirusti, että saadaan pidetty tää nää. Dyn, mä oon siellä täällä piilossa. This way. Ei näy vihollista. Tuolla yrittää epätoivoisesti hyppiä tänne päin. Pompodompodompodompodom. Mä saamme jonkun kuupattu, kun tuli tota damake. Nyt rupee tulee vihollista. Nyt rupee tulee vihollista lähelle. Viu. Terve. Oi! Ei se kutittaa! 5 HP:tä! Selvisi. Helposti selvisi hengissä. No. Mä kyllä paakunen yrittää mennä tonne ylös aina. Kaikkien hauskaa kämpimistä yrittää. Hui. Plus että ne taikoo noita... näitä. Ui! Molemmat! Double kill! Nyt! Rupaa tulee vihollista. Ei! Nyt äkkiä kaikki puolusta äkkiä. Kyllä me nyt pystytään 1-2 minuuttinen puolustaa noita vielä. 1-2 minuuttinen. No toi on kyllä hyvässä paikassa Gatling modessa. Mihin tämä tapoo vaan sen, kun mä kosketin sitä? Nice. Oi. Minuutti 50. Kyllä me py... Mulla on semmonen kutina persuuksissa, että me pystytään tähän. Ohohoi! Se oli nice. Oho, toi tulee kuole. Ui, niin minäkin. Yes! Ei kerny ihan tota hyppäämään. Come on, nyt puolustakaa! Yes, sait hengiltä se. Hyvä. Nyt äkkiä sinne. Minuutti. 15. Et sä sitä yksin kuule vie meiltä. Eikä! Vitsi sinko! Täkki puolustaa, onko siellä yksi joku Brown kohti tai joku vastaava? Musta tuli ja tuntuu, että me feilataan tää näin tästä. Mitä toi kämppii tuolla noin? Pitäis mennä tänne näin. Oi. Nope. Oi, saimme jonkun tapettu Googlella. Oi. Come on, vittu. 30 sekkaa ja me feilataan.
Ei hemmetti! Yksi! Kaksi zombie! Eikö muka pystytä tohon noin? Ei hittolainen. Noni. Tää on just tätä näin, kun ei kukaan tutee mitään. Derp. Oi. Se kuoli kumminkin tohon chillipiini. Cool kostan jik. Joku ryssä tai vastaava. No. Ei mitään tommoista bullshittia. Hehehehehehehe. You mad. Tää nyt on niin helppo vallottaa, kun menee vaan tänne näin. Tänään saa saman tien vallotettu. Oi, miten tosta meni huti? What? No. Et saa ammuttua mua. Ui, sinko meni ihan naaman. Okei. Okay. Mä oon niin kuolemaan sillä. Mitä? Se löi salmanlehdellä tuosta maan lävitte. Make sense. Noi. I will revive you. Only if you give me some vodka. No, en revaivakka. Findan. Pam padam padam padam. Oho. Jaksaako tää hyppää tuolta? Jaksaa helposti. No mun se insinööri vaan siitä. Ohoi. Noi. Get wrecked. Toi tuntui hyvältä. Hei, itto mä kuolin. Kunnon ylläri pylläri. Suoraan niitä teleportti. Noi. Mitä? Siltä taisi olla vähän HP:ta. Siis vähän HP:ta, ei vähemmän HP:ta. Kaato. Ylläri pylläri. Dampadampadampadampadam. Kuoli kuuppi. Nyt on ollut hyvä tuuri. Oi. 4 killstreak. Ei mahda yhtikäs mitään nää. Din. Siitä! Oh! Se siitä mulle vieni. Noi! Siihen on hyvä lopettaa. 5 killstreak. Oi että. Brains. Tääkin on ehkä mun mielestä, no tää on ehkä vähän vaikeampi vallottaa zombeilla. Sit taas toi seuraava base on sika helppo. Terve! Oho, kuulos paljon noita zombeja. Tai noita spawnappleja. Ei! Oh, vähän toksikkia. Mihin se meni? Noi! Oh. Olisiko toikin? Toikin kuoli! Oi, äkkiä puolusta! Oi! Kukaan enää missä mä oon? Tulisiko tän? Ei! Oi! Ei! Oi hittolainen! Melkein sain se! Pam. Mikä mulla oli tossa noin? No tota mä en tuu saama... Totakaan jaksi tehdä. Purro 5, toi aika helppo.
Tonkin voi skipata. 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 Noin voi ehkä jättää. Vähän tuli skipattua. Ai me hävittiin tää näin. Kiva kiva. Kiva kiva. Hoo! Mitä ihmettä? Paljon leijää he otti. Ei se tappanutkaan mun. Keekko 17. Pampadampadam. Tosiaan nyt sanoin jo aikaisemminkin, että kannattaa ruveta säästää siihen PS4 tai Xbox Oneen. Aika helposti säästetty nyt vielä joku 8 kuukautta ainakin ennen kuin GV2 tulee. Niin. Hyvin saa sitten ostettua sen ja pääsee pelailemaan sitä. Brand new konsoli. Tyn tyn tyu. Terve. Ei auttanut singa. Ei auttanut. Hehehe. Sitä tohon vähän. No. Spike weed. Smoke weed every day. Viimeinen bambuusotti meni siihen. Vanquish zombie. Minkä mä saan? Mä saan sitten jonkun spike weedillä ilmeisesti. Noi, vallottakaa se nynni. Niin, päästään sitten puolustamaan sitä kartan. Pampadam. Kunnon pärinät zombi. Miks toi on tossa Gatling mode? Mitä hittoo? Ne saa kyllä sitten nerfaa tuota Commando zombia tai mikä onka. No. Kummana zombia saa nerfata, se on kyllä kaikista niinku open classi mitä löytyy tästä. Se tappaa niin nopeasti läheltä ja se reloadaa niin nopeasti. Kai ne sen nerfaa sitten GV2. Dyn dyn dyn. Ei osu. Nohohoi! Oi. Ampuu jäätä, piru viekö! Keskellä kesää ampuu jäätä. Oi! Veti vaan kunnon headbutti. Yeah! Oh, tuo oli vähän narisa. Ei. Mitä se tekee? Se vaan ihmettelee. Are you a wizard? Are you a wizard? Kyllä me pojat ollaan hävitty tää peli, niin turha tätä puolustaa. Miten toi ei tosta noin? No joo, kumpikin veti hutiton. Mä vedin kuupi hutin ja se veti hutisen stunnin. Oi! Oi, yes! Tuo on niin kiva, kun saa aina chopperilla tapettu ton insinööri. No vähän niinku kaksi vihollista. Ei vielä yhtään zombia päästy ton. Pistetään nää turhat spike viedit tänne. Ei näistä mitään hyötyä. Oh yeah! Look my moves! Shupa! Oho! Vähän lagi! Musta mä kumpaan to. Mitä? Osuksi johonkin? Tuli toi... ja 2-5 näkyy tossa noin. Mitä hittoa tapahtuu? Eiks mä, miten se ei saanut tota noin? Get wrecked! Nois!
Kuoliks? Mihin se meni se Isidori vai mikä oliko? Oi. Se oli nätti. Miten se ei nähnyt mua? Kyllä tää Chopper, mä oon aika paljon tappoa tällä. Paljon mulla? 3-8. Mitä ihmettä? 3-8 lait Toxic Chomperilla. Ei voi niinku paremmin mennä. En sano yhtään vielä tänne. Minuutti kohta enää aikaa. Voitetaanko me sittenkin? Oh. Sain koostettu tällekin. Pistetään tuohon viimeinen le... Noin, noinkin loppu kaikki. Oh. Oh. Come on, 50 sekkaa. No niin. Älkää päästikö sitä? Jös! Jös! Ei päässy! Ei päässy! Jotenkin kuoli jokin potaattimiina. Ui, toinen pääs. Älä revaiva, älä revaiva. Puolusta mieluummin. Puolusta mieluummin. Boks! Ei, ei, ei. Jös! Se oli nice. 15 sekkaa. Ei, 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 ei. Ei, ei, ei. Voi hittolainen, hävittiinkö me? Ei enää yksi. Noni, se on hädes, se on hädes. Oho, äänet meni vähän. Me voitettiin. Se oli aika nice mun mielestä. Nice voitto meille. Bling, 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 bling. 12 tonnia. Pitää avaa vähän crazy packeja joku päivä. 41 tappo, katsotaan nyt vielä. 41 ja 24. Mun mielestä meni aika loistavaksi. Loistavasti tolla Toxic Chomperilla. En ainakaan itse tykkää sillä pelaa. En oo mikään hyvä sillä. Mutta tosiaan, meikä oli Teri. Me nähdään seuraavassa jaksossa. Se on morjes.